Suomen Hippoksen valtuuskunnan kokous Espoon Tapiolassa on päättynyt. Puheenjohtajavaalin voitti Antti Lehtisalo lukemin 30-14. Ensinnäkin onneksi olkoon. Kiitoksia, kiitoksia. Mitkä on päällimmäiset fiilikset tässä hetki äänestyksen ratkeamisen jälkeen? No, tietysti haluan kiittää valtuuskunnan jäseniä luottamuksesta ja sanoin tuossa kiitossanoissa sen, että ymmärrän sen asian, että nyt tuli vastuuta. Ei valtaa niinkään, mutta vastuuta, ja sen vastuun aion kantaa. Tuossa kokouksessa esitettiin selkeät suuntaviivat ensi vuodelle, kehittämiskohteet, ja niitä lähden tietysti viemään eteenpäin. Ratkaiseva asia kaikessa on se, että tätä lajia, hienoa lajia pitää kehittää ja tuoda tykö suomalaisille ja tuoda ravitapahtumia ihmisiin. Jos yhden konkreettisen asian nimeät, mitä alat puheenjohtajana ensimmäisenä ajamaan, niin mitä tulee ihan ensimmäisenä mieleen, konkreettinen asia? No, kyllä sydämellä on nuorten hevosten lähdöt ja palkinnot. Se tulee niin kuin tämmöisenä erityisteemana, mutta toisena nostan, vaikka kysytkin yhtä asiaa, niin nostan kuitenkin tiedottamisen. Eli kyllä tiedottaminen, siihen liittyvä markkinointi tulee olemaan painopiste ensi vuonna. Kiitos ja onnea. Kiitoksia.